Mikroilmeet ovat kasvoilla käväiseviä, hyvin nopeita ilmeitä, joita ihminen sekä tuottaa että tulkitsee täysin alitajuisesti. Mikroilmeistä voidaan tulkita, mitä ihminen todella tuntee. Yksi kiinnostavimmista mikroilmeistä on itsetyytyväisyyden mikroilme. Se on tämä. Tämä mikroilme kertoo ihmisen tuntevan ylemmyyttä ja itsetyytyväisyyttä muita ihmisiä kohtaan. Hyvin usein valehtelijat tuottavat tämän mikroilmeen juuri valheen kertomisen jälkeen, kun he kokevat valehtelevansa onnistuneesti. Etkö usko? Katsotaanpa muutama esimerkki. Keskity erityisesti henkilöiden suupieliin. For the record, have you ever used steroids, human growth hormone, or any other performance-enhancing substance? No. Did you kill Meredith Kercher? No. Were you there that night? No. Did you use cocaine any time between that positive test and the fight? No. No. No, I didn't. But I want to say one thing to the American people. I did not have sexual relations with that woman, and I need to go back to work for the American people. Thank you.